Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa katsomaan Vuosisadan showta. Tervetuloa katsomaan Vertuskan kokkishowta. Okei, moro YouTube, täällä on minä Vertuska, ja tää on mun eka yhteistyövideo. Tää on tehty yhteistyössä Instagram-käyttäjän Ruokatieto kanssa, ja tää on samalla mun kokkishow, joten aloitetaan. Okei, eli siis mun oman reseptin ensimmäinen ainesosa on chili, ja tässä on 2 chiliä, ja Ruokatieto sanoo, että mitä pienempi chili, sitä tulisempi chili. Eli siis me otetaan tää chili käyttöön, eli tätä on turha. Eli nyt laitetaan kaikki kulhaa. Ja tää on myös liian tulista. Okei, eli siis seuraava ainesosa on omena. Eli Ruokatieto sanoo, että 25% omenasta on ilmaa. Elikkäs silloin myös omena kelluu. Joten joo, nyt me testataan, että kelluuko omena oikeasti. Okei, eli nyt me testataan kelluuko sitä omena, niin kuin Ruokatieto sanoo. Ja joo, kokeillaan. Kelluu. Oikeesti omenat kelluu, mä yllätyin itekin. Niinku, yllätyin, että omenat oikeesti kelluu, mutta se oli oikees. Ruokatieto oli oikees tässäkin asiassa. Pistet sille. Okei, eli siis niinku me huomattiin, omena oikeasti kellui, mä yllätyin ihan oikeesti tästä. Okei, eli seuraavaksi me tarvitaan juustoa, mutta koska meillä ei oo juustoa, meidän täytyy käydä hakea se. Okei tyypät, meiltä puuttuu siis juusto enää, joten nyt me varastetaan se joltain. Haha, Pentti, mä pellin se juusto! Okei, elikkä nyt on juusto saatu ja Ruokatieto sanoo, että juusto on maailman varastetuin ruoka. Joten joo, mä pölin nyt tätä. Okei, ja seuraava ainesosa. Eli mulla on tässä viinirypäleitä ja nää on niin kylmiä, että nää pitää varmaan lämmittää. Okei, ja Ruokatieto sanoo, että viinirypäleet räjähtää mikrossa. Ja tämähän pitää tietenkin testata, koska mä oon hullu lapsi. Ja niin kuin mä äsken sanoin, nää on kylmiä, nää pitää siis lämmittää, mutta Ruokatieto väittää, että nää räjähtää mikroaaltouunissa, joten mä en ihan usko siihen, että pitää testata. Okei, eli toi ei oikein hyvin toiminut, joten joo. Okei, ja seuraava ainesosamme on, mikäs mukaan kuin sitruuna. Ja Ruokatieto sanoo, että tässä saa koko päivän C-vitamiinit, joten tähän pitää tietenkin testata. Okei, eli nyt me testataan, saaks me tästä koko päivän C-vitamiinit. No siis se meni aika nopeasti. Okei, no se ei ainakaan toiminut. Että joo. Okei, eli mun mielestä mä ainakin sain sitruunasta koko päivän C-vitamiinit, en mä tiedä räjähtääkö siitä oikeesti, mut niinku. Okei, eli seuraavaksi ruokajuomat. Ja ensimmäiseksi mä en testata, että toimiiks ruokajuoma Coca-Cola. Eli Ruokatieto sanoo, että jokainen Coca-Cola-tuote testataan 450 kertaa, joten tästä vaan testailemaan. Okei, ja tässä on eka testaus. Joo, sit on toka testaus. Sitten on 3. testaus. A few moments later. Okei, no valitettavasti Coca-Cola ehti loppua, joten mä en saanut siitä ruokajuomaa. Okei, koska Coca-Cola ei toiminut mun ruokajuomana, seuraavaksi me testataan, että toimiiko Red Bull mun ruokajuomana. Okei, eli siis Ruokatieto väittää, että joku äijä on elänyt 8 kuukautta juomalla pelkkää Red Bullia. Mä en ihan usko tähän, joten mun on pakko testata, että toimiiks tää. Day 2. Day 3. Day 4. Ja valitettavasti mä en ihan kerennyt sinne 8 kuukautta, mutta se oli todella lähellä. Okei, no mut meidän pitää luottaa pelkkään veteen nyt tässä loppujen lopuksi. Meidän pitää testata sitä, että toimiiko se mun ruokajuomana.
Just muuten muistin, että ruokatieto väittää, että vedestä voi saada ruokamyrkytyksen, mutta mä en onneksi saa... Lakritsi oli suosittua jo egyptiläisten aikaan. Esimerkiksi Tutankhamunin haudasta on löydetty suuria määriä lakritsia. Okei, eli siis nyt me testataan, että toimiiks tää, että mä heitän omena tohon ja sitten levi silleen... Okei, nyt testataan. Kyllä, omena levis.